tänään me jatketaan Bravlin pelaamista ja mä tein uuden klaanin tänne. Elmerin klaani. Niin liittykää tähän. Ja jos on yli 7 päivää pois, ettei oo mennyt tähän peliin, niin kikki tulee eli lähtee pois. Ja megabossua pitää pelata. Ainakin joskus. Niin tähän voi sitten liittyä ja muutenkin. Tänään olisi aiheena pelailla pelejä. Ennen sitä mä näytän. Mä sain tänään ton Spiken tonniin. Vihdoinkin. Ja vähän muutakin. Mulla on tuolla päivän voitot onnenpäivä. Meidän pitäisi siitä alkaa pelaan. Ja ei muuta kuin aloitetaan pelaaminen. Käykää kattoon toi Hespu-kanava. Sieltä löytyy senkin klaani, jos haluatte mennä siihen, ettekä halua mennä mun klaaniin. Ja niin. Miksi toi näyttää, että mä oon kullalla vaan? Miksi toi näytä sitä, että... En tiedä. Oh! Ei! Ei. No. Siinä, että... Silloin enemmän seuraajia, sillä on 59 seuraajaa, niin koitetaan päästä 50 seuraajaan. Se olisi niinku kiva juttu. Ja voitte laittaa tonne kommentteihin jotain kommenttia, että mitä haasteita mun pitäisi tehdä Bravlissa. Niin sitten mä voin toteuttaa niitä. Esimerkiksi, että pelaa Dynamitella peli ilman liikkumista. Sitten vaikka tuolla koletella ei saa käyttää superia ja tämmösiä. Niin. Mä en tehnyt eilen videoita, kun mä olin siellä veneellä, mutta mä voin kertoa, mitä me tehtiin siellä. Me oltiin siellä, ainakin poistettiin makkaraa ja vähän muutakin poisteltiin ja sitten pelattiin skibboa ja sitten mä menin joskus 12:30 nukkuu. Tai ainakin yli 12. Koska mua ei vielä silloin hirveästi väsyttänyt ja nyt pitää. Ei! Vitsi, oli paha, kun tuli 2 suunnasta. Toiselta puolelta tuli 2, toiselta 1, niin oli vähän vaikeeta. Onko tullut? Ei oo vielä tullut. Mitä mä oon pistämässä oikein? Niin, mä oon 17 tunnissa. Nyt mä voin näyttää mun nämä. Jos haluatte joskus vaikka, että mä vedän Meisiin tonniin jollain videolla, laittakaa kommentteihin viestiä. Tänään tulee ehkä toinen Bravli-video. Niin ehkä tulee. En oo vielä ihan varma. Yritän ainakin ehtiä tekemään. Tästä ei hirveän pitkään tästä videosta tuu, koska mä en jaksa kuvata niin paljon. Ainakin hetki menee ja... Ai!
Miten mä oon hengissä? Miten mä oon hengissä? Miten mä oon hengissä? Just kun pääsin sanoa, niin en oo enää hengissä. Bruh. Sepäs oli nopea peli. Tää on mun lempiskini Nanille. Tää on niin hieno skini oikeesti. Ja sitten mitä tästä nyt sanois? Vaikka että keräättekö te Pokemon-kortteja? Mä haluan tietää. Koska minä ainakin kerään Pokemon-kortteja. Ja mulla on niitä jo aika paljon. Ja niin. Joka syntymäpäivä toivon niitä. Ja nyt pitää. Ei jumaa, kun toi pääsi lähelle, niin toi niin järjestävä. Älä mene sinne. En mene uudestaan. Meillä on yhtäkään peliä vielä voitettu, kun mä en osaa pelata Nanilla vielä. Otetaan katse. No. Toivottavasti me tällä voitetaan ainakin. Jos te haluatte, että mä teen joskus jotain Vine-videoita, niin mä voin kyllä tehdä. Jos te niitä haluat. Mä voin esimerkiksi näyttää, minkälainen se vene on. Ja sit mä voin laittaa esim. Videoita siitä maisemasta, mitä siellä on. Postauksia niistä maisemista ja niin. Mutta nyt pitää keskittyä. Jäi. Melkein itsekin kuolin. Yes. Se jäi. Hyvä Daryl. Hyvä Daryl. Sitten mä... Yes. Täällä kuolella. Ei. Mä en edes huomannut, että oli... 2 joukkuetta jäljellä. Mutta sieltä ensimmäinen voitto. Yes. 2. Tulisiko voima? Tulee sieltä ja sitten siellä vilkkuu vika. Ei tullut skiniä. Vaan tulee Koletelle. Okei. Joo. Joo. Mennä tätä pelaamaan. Mikäköhän olisi hyvä brawleri tuohon? Hei, olisiko Penny? Koitetaan. No vielä tätä pelimuotoa pelannut. Mä en osaa enää puhua nähtävästi. Siellä on Brock ja Edgar. Fuusio käynnissä. Kutsuu 2 tykkiä. No, hyvä. Noin. Mitä ihme? Ei. Se vetää tolleen. Tuohon. 2. Tapetaan toi. Hyvä. Nyt pitää väistellä näitä vähän. Sitten laitetaan vaan uusia. Mä voin vaan spämmätä täällä ja sitten. Sitten mulla ei ole superi. Pitää nykii tää peli.
No, se oli helppo. Se oli todella helppo. Kukaan ei kuollut kertaa. Tehtävä tehty. Vielä ujuma. Ja otetaan toi ja toi. 1 vaan. 10 krediittiä. 2. Taas vilkkuu vika. Ui, Ziggy. Ja Shadelle. Joo, Shadelle. Okei. No, mä taidan lopettaa tämän videon nyt. Koska mä sanoin jo, että tästä videosta ei tule hirveän pitkä. Niin me nähdään seuraavassa videossa. Ja se oli Selmerin osalta. Moro.